hyvää äitienpäivää, hyvät katsojat, ja tervetuloa jatkamaan tätä keväistä juhlasunnuntain viettoa musiikin pariin. Tänään on seuranamme muutama menneiden vuosien tenavatähti. Vähän laulellaan, vähän muistellaan. Eihän toki tämä tenavatähtikisan historia niin vallan pitkä vielä ole, mutta kuitenkin muutama viikon kuluttua pyörähtää käyntiin jo kuudes tenavatähtikesä, ja se kertoo siitä, että nämä alkuvuosien tenavatähti sankarit ja sankarittaret ovat jo varttuneet nuoriksi neideksi ja herroiksi, ja on erittäin mielenkiintoista vähän kuulostella, miten heidän elämänsä on suinut tämän kisamenestyksen jälkeen. Tenavatähtikisahan alkoi kesällä 90, ja ensimmäisessä elokuisessa finaalissa kävi näin. Ja voittajaksi selvisi Dara Lee -ryhminen. Pieni teatteri mulle. Niin, no, se jää jo sun kaulaan. Tervetuloa, Dara Lee. Kiitos. Welcome to Finland. Onko se syntyperäinen englantilainen? Joo, olen. Mutta puhut noin hyvin kuitenkin suomea. Miten se on mahdollista? No, kun äiti on puhunut mulle sitä ihan pienestä asti. Sovitaan kuitenkin näin, että mä kysyn suomeksi, mutta sä voit vastata myös englanniksi, jos tuntuu siltä. Okay. Että sä oot oikein syventää ja rikkala äidinkielessä puhua lisää. Kuinka vanha sä oot tällä hetkellä? Mä oon nyt 17. Niin, 5 vuotta takaisinpäin sä olit 12. Mitäs tapahtui sitten Englannissa? Vaikuttiko tämä tenavatähtikisan voitto millään tavalla sun elämääsi siellä? No sillä, että no totta kai kaikki koulukaverit oli hurjan iloisia siitä. Ja sitten tuli radio- ja lehtihaastatteluja. Ja sitten myös mä aloitin säveltämisen. Ihan totta. Joo. Millä tavalla sä sävellät? No sillä, että mulla tulee jostain asiasta, syntyy joku idea ja sitten menen pianon ääreen ja vaan tulee sointuja ja sitten sanatkin. Kirjoitatko sä itse ne nuotille sitten? Joo. Ajatellaan nyt sävelmä, joka kohta kuullaan sinun esittämänesi, on myös sinun sävellyksesi Show is over, eli koko show on nyt sitten ohi. Miten nuori ihminen noin voi ajatella? No se tuli yhden esinnyksen jälkeen oli toi Kuuntele mua, se on musikaali. Kuka sen on säveltänyt? Mun täti Eeva ja Raisa. Ja siinä on myös mun serkut ottaa osaa, Visa, joka nyt soittaa kitaraa. Rebekka, joka soittaa myös kitaraa. Mm-hmm. Ja sitten Inka, joka soittaa viulua. Kitaraa. Eli juuri tämä sama ryhmä, joka oli sinulla Joo. tässä Tiina-sävelmässäkin mukana. Joo. Missä te esititte tätä musikaalia? Järvenpäässä. Ja sitten myös me otettiin se englantiin ja mä käänsin sen englanniksen tekstiin. Ja sitten me esitettiin se meidän koulussa. Ja sen esityksen jälkeen sitten syntyi niin kuin idea, että show is Joo, over. Just. Kun se oli niin hauskaa tehdä ja sama on semmoista, että ei haluaisi, että se loppuu. No ei se lopukaan. Esityt jatkuvasti ja teet omia sävellyksiä. No mitä muuta ehdit puhata kuin musiikkia nyt keväällä 95 esimerkiksi? No nyt mä oon saanut paikan Englannin yliopistoista. Mistä? Cambridge University ja London University. Congratulations! Onko siellä Cambridgeissa soutujoukkue, saako siihen kuulla naisia nykyään? Mä luulen, joo. Sitten vaan mukaan soutamaan. Mitä sä opiskelet? Tai alat opiskelet? Englantia. Ai niin, Suomen lisäksi edelleen vielä rikastutat omaa äidinkieltä. Eikö niitä voisi yhdistää tavallaan tulevaisuudessa? Voisi, joo. Missä esimerkiksi? Sillä, että mä voisin tulla Suomeen opettamaan englantia. Se olisi todella fiksu idea. Voisitko ajatella, että sä voisit muuttaa Suomeen?
Joo, kyllä voisin. Mikäs täällä on semmoista, joka sua viehättää? Ehkä tämä maisema ja semmoinen vapaus, joka ei tule Englannissa, kun siellä on niin hirveästi ihmisiä. Onko nuorisomusiikilla selkeä ero, kun sä oot kuunnellut sitä musiikkia, josta suomalaiset tykkää ja verrattuna siihen, mitä englantilaiset nuoret kuuntelee? No ei sillä joo. Se on kaikki nykyajan popmusiikkia. Niin. Hyvä. Okei. Sinun ryhmäsi on tuolla estradilla valmiina, show is over, ja heti perään sitten vielä potpurina toinen sävelmä, jonka Eeva on säveltänyt. Mikä se nimi on? Paha on mä en. Sen mä uskon varmasti. Okei, tavataan näyttämään. Matka tielle
Leffa, siitä on 5 vuotta kohta, kun tätä ohjelmaa tehtiin juuri tässä samassa studiossa. Joo. Sen jälkeen sinä olet ollut jo jonkin aikaa äänenmurroksen kourissa. Miten se kävi? Mä olin just keikalla, kun se kävi Eurajoella ja aloin laulamaan, mutta ei sitä ole. Kyllä mä sen keikan loppuun vein, vaikka ei sitä oikein niin mitään tullut. Ja sä tiesit heti, että nyt on kyse äänen. Joo, kyllä mä siitä tiesin. Oliko se valmistautunut tähän? Joo, kyllä mä niin ootin ja tiesin, että se tulee, mutta en mä kuitenkaan just silloin keikalla ottanut sitä. No mitä sitten ajatusmaailmassa tapahtui, kun sä ajattelet, että mä en enää tavallaan ole tenavatähti, mä en voi enää lapsen äänellä laulaa, nyt laulut on laulettu vähän. Niin, mä tiesin oikeastaan sen, että ne on laulettu, mutta on mä silti kotona laulellut. Ja... Miten se laulu sujuu ihan tällä hetkellä? Kulkeeko ääni yhtään? No kyllä se tietenkin vähän kulkee, mutta ei silleen niinkö... Muistatko semmoisen romaanin laulun, jonka mä pyysin sinua laulamaan silloin alkuun? Silloin 5 vuotta sitten. Niin. Mikä sen nimi on? Aina illan tulee. Koitas laulaa vähän. No joo, koitetaan. Aina illan tullen vaivun minä mietteisin, ethän petä jäätässä mua milloinkaan. Ja vaikka minä kulkisin sua vielä kerran, olet juomari pojalle valansa vannonut. Aina illan tullen vaivun minä mietteisin, ethän petä jäätässä mua milloinkaan. Ja vaikka minä kulkisin sua vielä kerran, olet juomari pojalle valaa sä vannonut. Mitä sä odotat tulevaisuudelta? No jos kaikki hyvin menee, niin paljon odotan. Musiikin parissa. Onko sä koskaan ajatellut itsellesi mitään muuta ammattia? En oikeastaan. Mikä sun seuraava tavoitteesi on? No jos kaikki hyvin tosiaan menee, niin tangomatkina toisi. Just, onnea matkaan siinä pyrinnässä. Sinua julkisuus aika paljon pyörittikin, sinusta kirjoitettiin paljon. Mikä sulle jäi päällimmäisenä ajatukseksi niistä julkisuuden vuosista? Kirjoittelusta lähinnä. No, kyllä ihan hyvä on ollut, mutta on myös ollut huonoa. Mikä se on sitä huonoa? No esimerkiksi kirjoitettiin, että mä oon Jukka Kajavaa, kun hän tästä tenavatähdestä kritisoi, että mä oon häntä haukkunut siinä lehdessä, vaikka en mä häntä puhunut hänestä mitään. Eli sun suus pistettiin sanoja. Joo. Miten ylipäänsä sä koit tämän tenavatähtikisan kisasta kirjoittelun? Oliko se oikeanlaista? No ei oikeastaan, se ehkä aikuisten mielestä saattaa olla, mutta niiden, jotka siinä oli, niiden lasten, niin ei ehkä niiden mielestä. Mikä siinä oli väärä? No valittiin ja sanottiin, ei lapset saa olla tuolla siellä oli ja minusta ne saa. Entäs, onko sä kokenut, että sinä ja muut tenavatähdet valitsette aika lailla ittenä? No joo. Miten sä keksit tämän Lilian? En mä tiedä, se vaan tuli päähän yhtäkkiä. Tanssimusiikki. Joo. Mitä sä puuhailet nykyään tänä keväänä? Millä luokalla sä olet? 8. Sulla oli hevonen silloin aikaa. Joo. Onko vielä? On se vielä. Sama hevonen? Sama hevonen. Ja päivittäin käyt sitä harjaamassa ruokaa? En. Koska viimeksi kävi? Mä oon nähnyt se viimeksi jotain 3 kuukautta sitten. Ei kohta tunne sun. Ei varmaan. Se on ainoa suomalainen, kun ei tunne sun. Hyvä. Minusta yksi onnistuneimpia ohjelmavalintoja aikoinaan oli tämä sinun Tummat saapuu taivaaseen. Katsotaan se vielä. Poika vain on lailla, poika ei toisteen.
varjot päiväin aurinkoisten. On taiteilijalle tullut runsaasti lisää, mutta tukasta on lähtenyt vähän pois. Joo. Mä kuulin, että kun palasit täältä Tenava-tähti-finaalista sitten pronssimitali kainalossa ja tai nyt mitali ollut kainalossa, mutta joku palkinto ja sitten yleisön suosikkina, niin sinut otettiin aika juhlavasti vastaan siellä kotiseudulla. Joo, kyllä. Kouluun kun menin, niin 7 aikaan kaikki oli muuttunut kouluun ja sitten kaikki valot oli pimeänä ja minä tulin luokkaan, niin tadaa, onneksi olkoon. Ja sitten mentiin ruokalaan ja sitten meidän kouluneuvos, se Laitisen Matti, oli tehnyt siihen sinisiä, punaisia, ruusukukkia uudet sanat. Ja se sitten lauloi se mulle ja minä sitten laulasin sinisiä, punaisia, ruusukukkia. Ja sitten susta tuli julkis. No, joo. Mitäs tuntui siellä kadulla? No, kyllähän se ensin vähän ihmetetty, kun kaikki kahtoi, että tuossa on se Riitta Jakkola, mutta ei oikein tiennyt, että miten päin sinne sitä olisi, mutta kyllä siihen sitten tottu ajan. Sinä löysit aikoinaan kansanmusiikin. Millä tavalla? No, mä ensin näin sen ilmoituksen lehdessä, että nyt olisi kantelekerho tuolla meidän koululla. Ja ajattelin, että kanteletta ei soita hirveän moni. Ja sitten menin sinne tälle. Ja siellä sitten soitettiin näitä kansanlaulia ja laulettiin. Niin siitä mä sitten sain oikeastaan, että no hei, noihan on ihan kivoja laulia. Muistatko sä jotain kansanlaulua, joka ihan pienenä jäi ensimmäisenä sun mieleen? Joo, no sellainen kuin eikä se 10 pennin ryyppy. Jaa, no niin. Ne, mitäs se? Niin se taitaa olla. Karvalta ei tuntunut tai toisesta tuntuu. Onko sulla minkälaisia muita suosikkeja musiikin alueella kuin nämä kansanmuusikot? Kansanmuusikot? Semmoinen bändi kuin The Cranberries on semmoinen ihan hyvä. Minkälaista musiikkia? Onko ne yhtään kansanmuusikkoja? No ei kyllä läheskään. Et sellaista niin kuin vähän rockin tyylistä tai sellaista. Että sinun makuusi mahtuu edelleen molemmat yhtä aikaa rockia kansan. Joo. Sanoppas oikein sellainen mieleen painunut esiintymiskerta. No kun oltiin Veikko Lavin konsertissa ja minä sitten menin sille lavalle ja rupesin laulamaan ja kansa sitten rupesi tavuttaa. Ja minä olin ihan, että aijaa, tässä vissiin tavutetta. Sitten mä häkeilyin siinä ja unohdin sanat. Ja sitten mä olin, että itkisikö vaan naurasko. Ja sitten se otettiin kumminkin toisen kertaan. Niin, ja koko sitten itse asiassa. No se on sitä todellista ammattitaitoa. Hyvä. Onko se ollut paljon tekemisissä suomalaisten kansanmuusikkojen kanssa? Joo, no näiden Värttinän porukoiden kanssa on tehnyt tämän. Viime vuonna mulla ilmestyi levy,
ja ne soittaa sitten siinä taustalla. Ja Kaasisen Sari muun muassa. Voisitko olettaa, että kansanmusiikin alueelta löytyisi sulle tulevaisuus ja ihan ammatti? No ammatista en kyllä tiedä, mutta ainakin sivupainotteinen harrastus olisi ihan kiva. Että... Mihin sä tähtäät? No Sibelius Akatemia, jos pitäisi joskus pyrkiä, niin siellä olisi. Kiitos. No mikäs sinun mielilaulusi on tältä omalta levyltäsi? Jenkkapuu. Seinä hullu, haitaristi, leppä kannan päässä, nokka rukka räässä, sormet umpi jäässä. Mikä kumma soitatuttaa häntä räntä säässä, sielu siinä soittelee ja harmonikka soi. Soittotauti kyllä tarttuu myöskin viuluniekkaan, hän se tuoksun viekkaan, loihti kurjen miekkaan. Tuuli piirtää nuottejansa jäisen ranta hiekkaan, sielu siinä soittelee ja viulu siinä soi. Hei sinä pelimanni, soitappa jenkkaa, kiihdytä sykettä ja tukkaile senkkaa. Puoliksi jalatonkin matkassa klekkaa, meillä on huva tontti jenkkaapoo. Hei sinä pelimanni, soitappa jenkkaa, kiihdytä sykettä ja tukkaile senkkaa. Puoliksi jalatonkin matkassa klekkaa. Kymmentä. Korkeimmat pisteet kautta Tenava-tähden kolmivuotisen historian. Virrakassa karkelossa pellavainen letti, sievä siluetti, ulkonäkö petti. Pajupillin lailla kaiho kertoo klarinetti, sielu siinä soittelee ja sielu siinä soi. Suomalainen iltasoitto, suomalainen ilta, rantalaiturilta. Kuutamolle silta, soitto haisee saunalta ja laulu siinä vilta. Suomi siinä soittelee ja Suomi siinä soi. Hei sinä pelimanni, soitappa jenkkaa, kiihdytä sykettä ja tukkaile senkkaa. Puoliksi jalatonkin matkassa klenkkaa, meillä on huvaton jenkkaapo. Hei sinä pelimanni, soitappa jenkkaa, kiihdytä sykettä ja tukkaile senkkaa. Ja miehekkään voiton vielä Lapualle, Antti Pääkkönen. Raksuttaa ja teki mieli mennä näin. Että teki mieli ensiksi niin kuin pysähtyä oikein kunnolla ajatelmaa, että hetkonen, että mun pitää mennä nyt tuonne lavalle. Mitä mä siellä teen, että kun voittajan kerta pitää mennä siihen yleisön eteen. Ja teki mieli muutenkin sanoa kaikille, että siis hei, nyt kaikki seis. Mä haluan vähän funtsia tätä. Nyt mun pitää sulattaa tää ensiksi. Ja kieltämättä siinähän meni vähän aikaa ennen kuin sinne lavalle tulin silloin. Ja mä vaan totesin, että okei, että... Jos kerta näin on, niin sitten näin on, että joko leikki ryhtyy sen leikin kestäköhän ja mä kestän tämän. Ja oon kestänyt. Ja itse asiassa se on ollut hirmu kivaa. Ei ole paljon mitään negatiivista ollut. Sitten kun susta tuli todellinen julkkis ja Tenava-tähtikisan voittajana saavuit tuonne kouluhommiin, niin koit sä mitään semmoista, että ystäväpiirissä todettiin sut vähän erilaiseksi? Ja sanotaan nyt suoraan. Kiusattiinko sua yhtään? No kun kiusauksesta puhe tuli, niin mä oon aina ollut vähän niin kuin kiusattu. Miksi?
No, ensinnäkin rillit. Että ensimmäisellä luokan ensimmäisenä päivänä huomattiin, että hei, tuossa on yksi poika, jolla on rillit. Että. Ja sitten huomattiin, että mulla on vähän niin kuin painoa jalkojen päällä. Ei ole enää. On sitä kyllä vieläkin. Mutta justiin silloin se niin kuin näkyy muoros tämä, että ei se nyt ihan mikään luuviulu ollut tämä tyyppi. Ja sitten siitä se lähti, että milloin oli pullasorsa ja rillipää ja sitten nämä yleiset nimitykset, esimerkiksi rillipää. Siis se on niin käytetty juttu, että tyypit ei enää jaksanut käyttää sitä, keksivät jotakin muuta. Ja sitten tuli vähän tällaista ruumiillistakin, en mä nyt suoraan sano väkivaltaa, mutta sellaista kiusaamista. Ja sitten mä tällainen arka hiljainen tyyppi, niin eihän mä osannut. Hiljainen? Arka tyyppi, eihän mä siihen osannut sillä tavalla antaa takaisin. Joskus on yrittänyt, mutta että sanotaan näin, että kun on joskus halunnut turpiin iskeä ja mä oon yrittänyt, niin mä oon iskenyt ohi. Tuliko sulle semmoinen tunne, että mä näytän noille vielä? Tavalla tai toisella? Kyllä mä monta kertaa ajattelin, että kyllä siis mun sisällä piilöä susi, joka jonakin päivänä iskee. No teekö se nykyään kirjoittamisen kautta sit just tätä työtä? Sullahan on aivan hurjia kirjoitelmia. Ruokamyrkytyksestä luin justiin pitkän dekkarin. Siinä murhataan ja... No sanotaan näin, että mielikuvitus on aina se, jolla mä oon pelannut. Mm. Että ainekirjoituksesta asti koulussa, mä oon kuudennella luokalla tuli ennätys täytä, että mä kirjoitin ainekirjoitusvihon niin kuin kannesta kanteen, että mä tarvitsin toisen vihon, johon jatkaa viimeistä ainetta. Ja sitten aina kun niitä aineita luettiin, niin kun opettaja sanoi mun nimen ja mä tulin luokan eteen lukemaan sitä, niin siinä kohtaa, kun mä kävelin pulupeetista katederille, niin sieltä luokan perältä kuulla, että no niin, nyt saa nukkua. Ja ei mua nukuttanut yhtään, kun mä luen sitä sun ruokan myötä. Niin, mutta se, kun mä sanoin, että nyt saa nukkua, se tarkoitti sitä, että kun ne oli niin pitkiä ne aineet verrattuna muihin. Kuule, tulisiko tästä kirjoittamisesta, elokuvista ja musiikista yhdessä joku sun tulevaisuuden ammattis vai? Voi tiedäks, mä niin haaveilen tuosta näyttelijän urasta, että kun kertaa elokuvat vetää puolehensa ja tykkään käydä katsomassa elokuvia ja mulla koko ajan niin kuin mielipursua uusia tarinoita ja sitten toi kirjailemishomma, että ei sekään mikään huono niin kuin sieltä mielenkiinnoton homma olisi. Entä sitten sä sait palkinnoksi semmoisen sähkösoittimen, onko siitä sulle ollut iloa? Voi kuule, mä oon sitä oikein, se on oikein ahkeras käytös ollut mulla, että se on liitettynä meidän uuteen PC-koneeseen. Ja sitten sillä on kiva tehdä oikein kunnolla musiikkia sillä tavalla, niin kuin soitin soittimelta syöttää vaikka mitä orkestraatiota tietokoneeseen. Ja se liitettiin PC-koneeseen. Äiti sanoi, että kaikki talousvehkeet joutuikin WC:n kanssa sitten yhteyteen. Joo, no kieltämättä näin kävi. No, tilaa raivattu taiteelle. Mikä sun viimeisin sävellyksesi, jonka sä oot puuhannut siellä sen Syntikan kanssa varmaankin? Mä sävelsin äitienpäivälaulun. Sen nimi on Aamukeväinen päivä äitien. On aamu keväinen, tää päivä äitien. Hän kahvin tuoksun herätä saa. Nyt saa hän lahjanaan tän laulun pienen vaan, kun menneitä näin muistellaan. Nyt saa hän lahjanaan tän laulun pienen vaan, kun menneitä näin muistellaan. Kun mulle juttelit, opin puhumaan, kun kättäin pitelit, opin tuntemaan, kun sanat kirjoitit, opin lukemaan, kun mulle hyräilit, opin laulamaan, kun mua nuhtelit, sait mun katumaan, kun mua hoivasit, sait mun kiittämään, kun mulle hymyilit, sait mun nauramaan, kun mua tuuritit, sait mun nukkumaan. On aamu keväinen, tää päivä äitien. Hän kahvin tuoksuun herätä saa. Nyt saa hän lahjanaan tän laulun pienen vaan, kun menneitä näin muistellaan. Nyt saa hän lahjanaan tän laulun pienen vaan, kun menneitä näin muistellaan. Thank you.
loppui kouluni, kirjat päällysti, kun loppui päiväni. Kotiin kuljetit, kun mua kiusattiin, sinun turvauduin, kun särkyi sydämein. Sulle uskouduin, näin tänään muistetaan aikaa lapsuuden, kun mulle koittaa nyt haasteet nuoruuden. Vaan muisto lämpimin on mun sydämen, oma äitini, äiti kultainen. On aamu keväinen, tää päivä äitien, hän kahvin tuoksun herätä saa. Mä kuuntelin tätä sun äitienpäivälaulua, niin musta tuntuu, että sä olit ihan tosissaan siis. Eikö tossa iässä aika vaikea näyttää tunteitaan varsinkin omalle äidille? Kieltämättä musta itsestä kaas tuntuu sille, että etenkin oma isä ja äiti, niin niille tosiaan on vähän vaikeamman puolesta sanoa, että mitä ajattelua, että helpompihan se on jollekin tytölle, joka kainalos on sanoa, että tiedätkö, mä tykkään susta kuin omalle äitelle. Se on just ikään tämä kriittinen ikä. Mutta sä kuitenkin lauloit ja teit tämmöisen laulun. Joo, mä ajattelin, että jos tästä tulisi sellainen, äitienpäivä laulu, että jota voisi niin kuin kaikki laulaa. Että ei, että mä ajattelin, että siihen pitää sitten sisällyttää kaikki, mitä yleensäkin äidit on lapsillensa. No äiti Paula, muuttuko sinun roolisi perheessä, tai ylipäänsä muuttuko teidän perheessä niin paljon sen jälkeen, kun Antti voitti tämän kisan? No, kyllähän se tietenkin muuttuu ja pakosta muuttuu sen takia, että meille tuli tavallaan niitä omia roolia sekä Onnille, isälle että mulle. Koska sitten alkaisi tämä keikkarulianssi ja sitten mulle tuli omat tehtävät, minä hoidin Antin vaatteet ja sitten myöskin kaikki säästykset, jos oli jotain kirkkokonserttia. Ja Onni taas sitten oli tämä rourari ja välistä sitten meikkaajakin ja auton kuljettaja ja kaikki tämän sähköisen puolen hoitaja. Tällaiset roolit meille siinä niin kuin sitten ilmaantuu, mutta tämä kaikki oli ainoastaan ja pelkästään positiivista. Me ollaan opittu hirveästi näiden 2 vuoden aikana ja nähty kaikenlaista ja opittu sellaisia asioita, mitä tuskin oltaisiin opittu ehkä koskaan, jos ei tätä Antin voittoa olisi tullut. Ja pohjan tähden minä tulen, minä lähden, ja vain pohjan tähden.
sitten, hyvät ystävät. Nyt on vuorossa todellinen tenavatähti Konkari. Sävelmä on Jukka Kuoppamäen pieni ihminen ja sen laulaa meille Vankakosken Pavarotti Timppa Turunen. Timpan musikaalisuus ja tämmöinen esiintymiskyky tuli esiin. No, siinä on vähän semmoinen, ihan vitsi oli silloin ennen Timon syntymää jo, kun minä jouduin olemaan sairaalassa 2 kuukautta ihan petissä ja sitten Timppa kun potki kovasti siellä mahassa. Ja siellä sairaalassa on semmoinen pikkuinen tyyny, mistä kuuluu hiljaa se musiikki. Ja sitten minä sen panin aina mahan päälle, niin se asettui aina kerralla silloin se potkiminen, minne naurettiin, että se on aina musikaalinen, kun se ymmärtää musiikin päälle. Tiesi sitten myöhemmin, niin hän oli hirveän kova kuuntelemaan musiikki. Mutta sitten kun meillä on kaikki ne muutkin pojat, Timppa on nuorin niistä veljeksistä, ollut samanlaisia, niin ei siihen silleen kiinnitetty mitenkään erityisen huomiota, missä vaiheessa hän sitten oli. Timppa on jonkukin 100 keikkaa tehnyt näiden 5 vuoden aikana. Onko niitä tullut vähän liikaa? Onko joutunut silloin tällöin potkimaan, että nyt on lähettävä taas? Niistä aina monta kertaa ajatellaan, niin, että tuleeko otettua liikaa vaikka karsintaan hirveästi niitä, tosi paljon. Ja aina kysytään Timolta, niin kuin hänen ehtoloilla kaikki keikat otetaan. Mutta kertaakaan ei ole tarvinnut edes houkutella. Ei yhtä kertaa, tai paremminkin aina on jouduttu jarruttelemaan, että joskus hän on ihan suuttunut aina, kun ei ole otettu aina jotakin keikkaa. Ei ole väsynyt, ei ole sairastellut. No ei ole väsynyt, mutta kerranhan oli kovassa kuumessa. Ja oli 40 kuumeja, ja sitten minä aamulla 7 aikaan soitin ja perun sen keikan. Että ei Timppa voi tulla, kun hän on niin kovassa kuumessa. Ja Timo heräsi sitten 8 aikaa ja minä hänelle selitin, että nyt on semmoinen tilanne, että minä olen perunut sen keikan, että kun sinussa on 40 kuumia, että se et voi lähteä. Niin Timo nousi sängystä ja sanoi, että minähän lähden ainakin vaikka yksin, jotta häntä ei kätetä sitä keikalta pois, että se oli niin kovasti menossa. Ja no sitten minun piti taas soittaa, että no me tullaan sitten. Vuotaiden päivän lohduttaa, se valottaksi kaiken saa. Se paistaa suoraan sydämeen, ja laulun näin mä siitä teen. Vuotaiden päivän kannustaa, se näyttää mulle maailmaa, niin valoisana edessäin. Ja sydämellisesti tervetuloa myös minunkin puolesta. Ja tämä oli siis Jukka Kuoppamäen tekemä Pieni ihminen, ja sen kyllä nimeksi kävi semmonenkin kuin Pieni Turunen. Mutta minä kun olen sieltä Pohjois-Karjalasta kotoisin, ja minun juuret on siellä Pohjois-Karjalan Pankakoskella, niin meillä laulan nyt semmoisen kappaleen kuin Laps olen Karjalan.
perin osallistuneeksi tämän ensimmäiseen kisaan? No itse myö ei etes kuullu sitä mainosta telkkarista. Mutta sitten lieksalaiset tuttavat meille alkoi sanomaan, että Timon pitää osallistua tuohon kilpailuun. Ja sitten meidän hyvä tuttava kertoi siitä ja se laittoi sen kaavakkeen, joka sinne piti lähettää, niin se laittoi sen tänne MTV:hin. Mitä sä tykkäät tämmöisestä kilpailusta? Voiko laulajat kilpailla keskenään? No kyllä, tietysti voi ja siinähän tulee hirveästi uusia kykyjä esille. Sinä voitit suosikkiäänestyksen, mutta tuomarit asettivat sinut vasta neljännelle tilalle. Miltä se tuntui? No se oli tuomariston päätös ja me olin ihan tyytyväinen siihen, että minä voitin yleisöäänestyksen. No 5 vuotta kohta oot kierrellyt maata. Mikä se on selkeästi kivointa tässä puuhassa? No se on laulaminen ja kiertäminen ympäri Suomea. No mitä se on tämän ammatin ikäviä puolia? No ikäviä puolia ei ole kyllä vielä tullut yhtään vastaan. Onks näin ihan todella? On kyllä. Sulla on hirveän hyvä kyky ottaa yleisö, sulla on juttuja. Valmistaudutko sä esiintymiseen selkeästi? No en sillä tavalla, että ne jutut tulee siellä lavalla sitten ihan extempore. No voiks esiintymiseen opetella ylipäätään? No kyllähän tietysti on semmosia lauluharjoituksia, vaikka mitä tuommoisia, mutta mulle tää on ollut ihan synnynnäinen lahja, jotta minä en oo tarvinnut mitään opetusta. Mistä sä kaikki nuo jutut oot, niin kuin jostainhan sen ne oot keksinyt ja kuullut? No jutut me kuulen aina Enoltani. Ai Eno on se aarreaitta. Onks joku hyvä uusi juttu nyt? No uusia ei oo, mutta hyviä juttuja kyllä. Miten sä pidät rockista? Kyllähän se multakin tämä rokki onnistui, jota nyt en näe vähän Timo Turusta eri muodossa. En tiedä kuinka mä kertoin sen, se oli nolo juttu, sä toisaaltan en sen muistan. Ai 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 sen muistan, sen muistan, viikari mä muistan sen. Painuin koulun hippoihin ja sinne tuli salliset ystäret, niin sen muistan. Suosikin rockibändi. On. Bon Jovi. Se on muuttunut tämä suosikki vuosien varrella. Kyllä on nyt. Onko Saira tämä Timo muuttunut paljon näiden vuosien aikana? No ei ole Timo kyllä muuttunut. Minusta Timo on ihan samanlainen Timo kuin silloin 7-vuotiaana, kun hän osallistui siihen Tenäväväkissaan. Ei ole mennyt pää. Mutta kun muutama sentti on tullut lisää pittuutta. No niitä on tullut paljonkin. Missä vaiheessa sun muut musiikkiopinnot tällä hetkellä? No mä käyn teoriassa 2/3 ja sitten piano-opiskelen. Ja nyt yritän aloittaa kitarasoita. Pääkkösen Antti on laulanut koko ajan. Hänellä on nyt äänenmurros ja on vähän laskettu sävellajia ja ihan koko ajan laulanut kuitenkin. Pelkääks äänenmurrosta? No, en mä sitä sillä tulla pelkkää, mutta mä toivon, että sitä ei tulisi. Jotta saisin koko ajan laulua, mutta kyllähän se sitten ajallaan tulee. No kun se ajallaan tulee ja menee ohi, niin mitäs sen jälkeen? No sitten pitää katsoa, että minkälaiseksi muuttuu ääni, muuttuuko se Pavarotin ääneksi vai minkälaiseksi. Sitten katsotaan sen äänen mukaan, minkälaista musiikkia ruvetaan laulamaan. Eli laulaja on ainoa toive tulevaisuudessa. Kyllä on. Kuin tahtoisi se lohduttaa, kun yksin maailmassa.
Timo on semmoinen aito ja rehellinen, joka ajattelee sydämellään. Hän aina sanoikin, että ne niin kuin laulutkin ne tulee sydämestä. No äiti on hyvänä tukena siellä keikalla ja sitten äiti nämä vaatteet aina kahtoo valmiiksi ja laittaa tukan. Mä pystyn päin nyt tietä kuljen, jo vääryydeltä silmät suljen. Mä katson aina eteenpäin ja kuulen yksin sydäntäin. Valona yössä vain.